Terve vuo. Nyt pitäisi se kontti, niin nyt niin on tuota, kun voin kuljetus järjestyy, nyt on kaupat siitä tehty. Lomalla oli se, kukaan myö, että talvilomalla, niin se ei tuota viime viikolla, nyt se on, pitäisi olla selvä. Selvä peli. Oikeastaan muualle pysty kuin tuohon. Tuohon pitää lapioja ja urrosi. Uraa. Tälle puolelle ei oikein käy. Tämä on semmoista märkeä. Tähän vesnous. Tuohon ei oikein käy. Tämä on kuivempi puoli, tämä yläpuoli. Sitten on sitten niin nuo työvehkeet, niin sinne ehkä pitäisi kai. Aivan pattas. No pitää nyt vähän epävarma olo on tämän RH:n kanssa, kun tuota. Näin semmoista unta. No viime viikolla kun se oli. Minä olevin näin tuolla untan näin tuolta ajoin sen. Tuvan nurkalta tuohon ja se tuolla niin katkesi telat siitä. Tämän puolimmainen tela katkesi. No olevin näissä unessa sitten on jotain niitä muovinauhoja. Mitähän vie semmoisia muovi, millä nyt pannaan niitä pakettia kiinni. Semmoisella narulla sitten sitelin niitä, että jospa se pysyisi nyt. Että onko nyt paha merkki sekki. Tää kahtoo minä moottoriöljyt katoa ja katsotaan sitten. Ja Visbo on tietysti siinä päällä. Minä luon noita vähän siitä ja niin minä tällä raavin tuosta noita lumia pois. Tuossa on jätikkiä, siinä ei tuolla vortilla, niin se ei tuota jossain mähtäkonekki tekee savottua jyrinäkoon. Mutta minä ensin luon noin visvat ja katson öljyt siitä ja katsotaan sitten, miten käy tässä. Kaikki menetetty on. Mutta onpa nyt ei ole yhtään lunta tuolla, vaikka melko tasakatoksi meni. Tuohon on tullut. Tuossa siinä on se vettä. Visvan kanssa. Visva koetta. Visva vieraana. Visva vie meidät maahan satujen. Satu meni saunaan. Pisti laukun naulla. Minä nuo visvat luon sitä. Joo, siinä. Lisäisin sinne vähän sen moottoriöljyä. Katsotaanpas nyt käynnistysproseduuri. Sillä pitäisi vähän sen kaasua olla nyt. Kaasua pukemisaari. No pelevetti. Virta tulee. No ei kun takaisinpuoan. Ei auta itku. Ei ollut ihan loppu asti kierretty. No nyt sen tulikin vielä. Joo. Pikkusen lisäsin moottoriöljyä. Eihän sinne. Aio tuohon ritte, aio ja tästä tämän lapin jo. Minä sen roovin tuolla takahtas vuodilla vielä sitten puhistaa huomenna, mutta tai tuota, minä nyt roovin nämä, tässä on kovia, niin ne lähtee kaivurilla paremmin tuonne katoutta.
Isi. Mä tuo ehkä vielä ryöpää, että vittu kun menee se työ. No 10 metriä. Tässä se tuo vielä. Se nyt sais kyllä vielä tossa pyöräätte pois. Vähän ryöpää. Sehän vaan se on. Minä ei käytännössä se on. Tuolla on jäässä, tässä lähtee ihan tuo mua. Mua lähtee, mua. Maa ja meri. Ja visvo. Tässä on ojaa ja tuohon nostaa sen ja puut on tuossa. Joo. Ja se tuo ehkä vielä on.
ajattelin, että katsois huomenna se öljy jos sattaa, niin minä pyyhkäsen vielä työnkeen kauhalla vähän sitten huomenna. Se on huomenna on vielä plussan puolella, niin jos yöllä sattaa, niin puhistan sen vielä tuolla kauhalla. Mutta kyllä se ei nyt kun puut pannoon, niin eikä tuonut kontin saa siihen laittaa. Se lähti tuosta, tässä ei, mä en oo lähtee tuon, se on ihan sulaa on. Tuossa missä on liikuttu, siinä on jäässä. Mutta sitten tässä on ihan sulaa, möyrähtää tuo multa sieltä. Tää tuosta luo nuo vielä, tuo ojaa puhistuu. Sopko se tästä ojan, no tästä se pitää sua nostettua se tuo. Oikein muuallekaan tässä ei oo tuosta läheltä sitten vortin kauhalla tuuvan nuo romppeet. Tuonne minä en tuon niin siisti kontti, minä en tuonne noita öljypönttöjä enkä niitä rasvasia. Kato, ei kiitellä pettä. Ei saa kiitellä.
tää huomenna puhistot tuo vielä tuolla kauhalla työntelyllä. Selvi se aikataulu. Mahdollisimman nopeasti öötsenttinä. Oli tarkoitus, että oli se öötsenttinä. Öötsenttinä tuli mahdollisimman nopeasti öötsenttinä tuli. Pesis näitä vehkeitä täältä. Ja sitten aikun purkan. Öötsenttiä, nyt öötsenttihommia pitää tulla. Kontin pitää tulla öötsenttinä. Öötsenttinä. Pitää tulla öötsenttinä, pitää tulla öötsenttinä. Ränteen pakkoa sanotaan, että sataa. Ja huomenna, no pitää huomenna, että eikä katso, että milloinko se tullossa. Milloinko se saa sen kuljetuksen. Öötsenttinä, oli puheenjohtaja öötsenttinä. En tii. Öötsenttinä, pitää tulla öötsenttinä. No, katsotaan. Huomenna vähän sipistelen vielä kauhalla. Öötsenttinä, öötsenttinä, nyt öötsenttinä.